600 tilaajaa on tullut täyteen. Kiitos siitä oikein paljon teille. Ja joo, moni on varmaan oottanut, että Panther PvP:ssä tulee DP. Ja pidetään se perjantaina. Mä en ole vielä täysin varma kelloajasta, mutta mä laitan sen tähän videoon sitten. Tai niinku videon nimeen tai deskiin myöhemmin. Ja joo, jaetaan näitä vippejä. Käydään katsoa, mitä me jaetaan. Että laittakaa kommentteihin tää teidän pelaajanimesi. Jotain, muistakaa painaa tykkäysnappia, niin 3 tällaista 10€ vippiä tai VIP plussa ja sitten 1 moderaattori. Koska on Teppo ajantanut jakaa muuta. Ja niin, siitä tulee yhteensä 50, että joo. Siellä on mahdollisuus voittaa jos laitatte jotain tonne kommentteihin ja se MC-nimi sinne, ja älkää spämmikö, koska... Ja ne arvotaan sitten perjantaina siinä DP-yhteydessä. Voitais vaikka katsoa, jos olisi 6, mutta se tulee se tulee se juttu tuohon mikä tää on videon nime, että mihin aikaan se on, koska mä en ole vielä varma ja se saattaa muuttua, että kattokaa, mutta joo, nää sitten perjantaina se olisi moro.